No niin, täällä pidetään tämän meidän seuraavien luentojen alustus täältä verkon kautta etukäteen. Pääsitte tutustumaan materiaaliin ja saatte rauhassa omalla ajalla keskittyä näihin pointteihin. Seuraavilla tunneilla sitten taas keskustellaan aiheesta lisää ja tarkemmin. Mä haluaisin käydä läpi tuon Vantaalla tapahtuneen myymälärakennuksen tulipalo, joka johti sen myymälärakennuksen sortumiseen. Ja siihen meiltä löytyy materiaalia. Onnettomuustutkintakeskus on julkaissut siitä tutkintaselostuksen. Ja 2010 niin tulipalo, joka sitten johti tosiaan sortumiseen. Katsotaan vähän, että mistä se tavallaan on johtunut, minkälaisia rakenteellisia turvallisuusasioita siellä on ollut ja mitä toimenpiteitä siellä tehtiin. 23.12. tapahtuma-aika kello 16, eli justiin ennen jouluaattoa, ja lämpötila on ollut miinus 26 astetta. Eli rakennus on ollut yleensä tyypillisesti niin kuin jouluaikana, niin on semmoista sesonkiaikaa, eli myymälät on täynnä myyntiartikkeleita ja kello 16 vielä silloin, niin asiakkaitakin on ollut muistaakseni noin 100 henkilöä tässä tapahtumassa yhteensä mukana. Ja tässä alhaalla on täällä puolella päässä kassat, ja sitten täältä mentiin rakennuksen sisään, ja täällä on ollut autokemikaaleja, autovaraosia, siellä on ollut takkeja, kaikennäköisiä vaatteita, jalkineita, yleisesti jotain kalastustarvikkeita, ja sitten täällä kaikennäköistä kodin sisustus- ja kemikaalitarvikkeita täällä toisessa päässä. Suunnilleen sillä tavalla se meni. Yläpuolella oli toinen myymälätila, missä oli vielä enemmän semmoisia isompia sisustustarvikkeita, huonekaluja, ja sen lisäksi toimistorakennus tai toimistotiloja täällä yläkerrassa. Ja palataan vähän tuohon Otkesin raporttiin. Ja se tosiaan niin kuin ensimmäisenä myymälän henkilökunta havaitsi, että siellä varastotilassa, mikä on ollut semmoinen kevyellä väliseinällä erotettu siitä myymälästä, niin siellä syttynyt tulipalo jostain tuntemattomasta syystä, mahdollisesti sähkölaitteen vikaantuminen johtanut tällaiseen tulipalon syttymiseen. Ja silloin se havaittiin, niin lattiasta kattoon ulottuvia liekkejä. Myymälän henkilökunta yritti alkusammutusta pikapalopostilla, mutta se joutui perääntymään, koska palo oli jo kehittynyt liian voimakkaaksi. Onnistuivat tekemään kuitenkin hätäilmoituksen tosi hyvin ja onnistuivat tyhjentämään rakennuksen asiakkaista. Eli henkilövahingoilta vältyttiin kaikkinensa. Keski-Uudenmaan yksiköitä, siellä useita yksiköitä ja sitten myöskin H661 vanhalla yksikkötunnuksella, nykyinen Helsinki 601, eli Mellunkylän höyki osallistui tähän sammutustoimintaan. Ja tosiaan, kun se on ollut täällä jouluaaton alla se tapahtuma, niin siellä on myöskin ollut, myymälässä myydään silloin ilotulitteita, ja siellä on ollut myymälän väestönsuojassa on ollut pieni myymälävarasto, ja sitten siellä pihalla on ollut iso ilotulitekontti myöskin. Pelastusyksiköt saivat siitä tiedon ja pystyivät operoimaan sillä tavalla, että nämä myöskään ei vaarantuneet. Ja tuossa on se tilanne siinä alkuvaiheessa, ja sitten siellä on tosiaan jouduttu sisätiloista perääntymään, niin näkyy tuollaisessa pienessä kuvassa, miten sitten myymälätilat tuottaa palaessaan voimakkaasti mustaa energistä savua.
Ja tosiaan silloin 16.08 ensimmäinen yksikkö saapunut paikalle noin 8 minuuttia hätäpuhelun alusta. Ihan tuommoinen kohtuullinen vasteaika siihen ja saivat myymälähenkilökunnalta hyvän opastuksen ja pääsivät tekemään sisälle sammutushyökkäyksen. Sieltä varaston takaa löytyy se palopesäke. Ja sitten myöhemmin toi Helsingin 601 niin teki täältä sisältä myöskin sammutushyökkäyksen toiselta puolen tehtävänä estää siellä. Tämä oli tämmöistä kevyt rakenteinen väliseinä tässä siihen varsinaiseen myymälätilaan. Tämä 601 tarkoitus oli suojata tätä palon leviämistä tänne myymälän puolelle, mutta rakenteet ei ollut niin tiiviitä. Ja sitten täällä myymälän sisällä oli myöskin tämmöinen laskettava pressuovi, savuovi, paloovi. Tässä varsinaisessa raportissa ei tarkemmin oteta kantaa siihen, mutta toi 601 esimies on aikanaan kertonut, että he yritti tätä täällä sulkea, mutta sitä ei saatu suljettua siellä. Ja tosiaan alkuvaiheessa niin paloa yritettiin sisäkautta saada haltuun ja sammuttaa vedellä. Mutta tosiaan siellä on näitä autokemikaaleja ja tämä on semmoinen hyvin tai aika matala tila, missä on tosi paljon myyntihyllyjä ja myyntiartikkeleita, semmoinen vähän vanha semmoinen monitavaratuotemyymälä, että ei ollut mitenkään semmoinen selkeä, että yhtä artikkelia yhdessä kohtaa, vaan semmoinen tehty vähän semmoinen niin kuin isoja semmoisia verkkolaareja, myyntilaareja ja myyntihyllyjä täynnä ja rekkejä, että on vaatteita ja kenkiä ja kalastustarvikkeita ja näitä autokemikaaleja. Sinänsä kyllä niin kuin selkeät käytävät, mutta hyvin semmoinen ahdas tiivis, täyteen niin kuin tuoteartikkeleita tuotu sinne. Ei semmoinen tavanomainen niin kuin rakennustarvikeliike, vaikka mitä nykypäivänä on. Vähän semmoinen myyväläissä myydään semmoista niin kuin ylijäämätarvikkeita paljon. Varastotilassa totta kai runsaasti mustaa savua, käytännössä nollanäkyvyys ja toistuvia pieniä räjähdyksiä, näitä pieniä aerosolipakkauksia, kaasupatruunoita ja muita, niin niitä siellä pamahtelee. Huomattava tässä, että tilassa oli korkeita varastohyllyjä, jotka oli kuumentunut palovaikutuksesta. Tästä puhuttiin silloin aikoinaan siinä lampputien onnettomuudessa, että hyllyjen kaatumisvaaran vuoksi niin ahtaisiin käytäviin ei jää. Sammutuspari niin kuin vuoro eteni ja peruutti siellä ja yritti vedellä sitä sammuttaa työjohdolla. Mutta tosiaan tässä taas jälleen kerran muistettua se, että tämmöinen metallin niin tulipalo pehmenee ja aiheuttaa sen riskin siitä, että se metallihylly tulee päälle. Että sitä täytyy seurata siinä sammutustyön aikana. Ja sitten tuo Keski-Uudenmaa yksikkö 301 uudella tunnuksella, niin se sai tehtäväkseen varmistaa yläpuoliset toisen kerroksen myymälätilat, ja yksikkö saa sijoittua sen rakennuksen yläpihalle. Ne löysi sieltä ne savunpoistoluukut, mutta ne oli siellä lumen peitossa ja kuormalavojen peitossa. Ja niillä kesti totta kai sitten oma aikansa siinä, että ne saa ne sieltä raivattua, mutta onnistuvat kuitenkin löytämään ne ja saivat sen savunpoiston toimimaan sillä tavalla, että sieltä purettiin sitä savupainetta. Sillä aikaa, kun täällä yksiköt toimii täällä myymälän sisällä työjohtojen varassa. Tarkoitan siis savupaineella sitä, että niitä kuumia savukaasuja saadaan johdettua ulos sieltä tilasta, saadaan näkyvyyttä sinne paremmin ja sitten saadaan sitä palo sammutettua ja jäähdytettyä sieltä. Ja tässä sanotaan, että palavaan tilaan niin oltiin selvittämässä järeämpää sammutussuihkua,
sitä paloa oli niin kuin kestänyt noin tunnin ajan sitä onnettomuutta, mutta sitten siellä sisällä 61, tässä 61 yksikkötunnuksella siis oleva siellä alapuolisissa tiloissa, niin oli havainnut sen, että se palo ei saada haltuun siellä sisäpuolella. Se savukaasut leviää siellä, levittää palavaa. Kuumat savukaasut levittää sitä paloa siellä myymälän puolella. Ei saatu sitä mahdollisesti sitä savuverhoa osastointiin rajattua siellä sisäpuolella. Ja sitten ne yläpuolella olevat ontelolaatat, niin niistä alkoi kuulumaan sitä napsuntaa ja paukahtelua, jolloin todettiin, että siellä sisäpuolella todettiin, että tämä tilaa ei saada haltuun ja ei pystytä tämä turvallisesti operoimaan. Ja samalla myöskin tämä 31 yksikkö tällä yläpuolella havaitsi niitä laattojen rakoilua ja pamahtelua. Silloin tehtiin päätös, totta kai oikein päätös siinä vaiheessa, niin perääntyä sisäpuolisesta sammutuksesta pois. Ja sitten sitä yritettiin jäähdyttää ulkopuolelta vedellä ja savunpoistojen luukkujen kautta sammutusvaahtaan. Ja tässä on sitten vähän kuvia siitä, miten se palo leviää siellä myymälässä. Ja sitten siinä tulee pieni sammutuksen keskeytyminen siinä vaiheessa, kun sieltä sisätiloista poistutaan, jolloin se tulipalo pääsee niin kuin voimistumaan siinä. Ja sitten palon aikana tosiaan havaitaan että nämä ontelolaatat sortuu siellä. Ja 18.42 niin saadaan sinne onnettomuuspaikalle kaksi näitä lentokentän raskasta sammutusyksikköä, jotka pystyy käyttämään vaahtoa sitten, ja tehtiin tuo rajoituslinja siihen, mutta nämä samat yksiköt sitten aikaisemmassa vaiheessa, kun pystyttiin käyttämään siellä lampputiellä, niin näillä pystyttiin sisäpuolelta sammuttamaan se palo, mutta tässä sitten periaatteessa tämä rajoituslinja, mutta käytännössä koko rakennus jouduttiin purkamaan tämän onnettomuuden jälkeen. Kylmä sää, tosi kova pakkanen, miinus 26 astetta, niin aiheutti katkoksia veden kanssa, noita veden vesiongelmia, jäätymisiä. Ja tosiaan sen rakennuksen sortumia ja näin poispäin. Täällä sanotaan, että rakennus on rakennettu vuonna 1986, P1-luokan rakennus, jonka periaatteessa olisi pitänyt kestää tämä tulipalo sortumatta, ja se olisi pitänyt pystyä saada haltuun siinä sammutustyössä. Ja on tehty niin kuin näitä käyttötapamuutoksia ja myymälätilaa sinne sitten otettu käyttöön. Kantavat rakenteet, betonia, palon kesto oli A120, että 120 minuuttia niiden tulisi kestää tätä lämpörasitusta ja valmistettu palamattomasta materiaalista. Eli tosiaan siinä noin tunnin kuluessa havaittiin jo, että nämä rakenteet rupeavat sortumaan. Kerrososastointi on siellä, ja myymälätila oli jaettu kahteen palo-osastoon. Ja se varasto, mikä oli siinä ikään kuin se pieni varasto, niin siellä oli tämmöinen kevyt väliseinä, mutta se ei ollut varsinaisesti osastoiva siinä, mutta kuitenkin tällainen pieni alue, missä se olisi ollut lähtökohtaisesti mahdollista saada se palo haltuun. Ja savunpoisto tosiaan seinustojen ja ikkunoiden kautta, ja sitten se alemmassa kerroksessa niin oli tehty nämä savunpoistoluukut. Tässä on kuva sieltä yläpihalta, eli tässä on se yläpuolinen myymäläkerros, missä oli niitä isompia huonekaluja ja muuta sisustustarviketta. Ja täällä sitten se savunpoistoluukku oli löydetty kuitenkin, vaikka se on tänne hautautunut lumealle ja näiden
tavaroiden alle, niin täältä löydettiin kuitenkin savunpoistolukku ja päästiin sitä käyttämään. Tässä on vähän vastaavaa myymälää toisesta paikkaa. Eli siellä on näitä pienkemikaaleja, autotarvikkeita. Ja tässä toki niin tämmöinen merkittävämpi, niin sitten näitä pienmoottoribensaa, pienkonebensaa, bensaa, niin tämmöinen lavallinen. Yhdessä lavassa noin 500 litraa palavia nesteitä. Aerosolin pakkauksia, erilaisia spreimaaleja, kaiken näköisiä suihkeita ja öljyjä tämmöisiä ja kaiken näköisiä pesusuihkeita ja deodorantteja ja muita vastaavia. Niitähän näissä myymälöissä on. Tässä OTKESin raportissa sanotaan, että myymälän palokuorma oli runsasta ja sisälsi paljon materiaaleja, jotka tuottavat nopeasti suuren palotehon. Myymälän mataluus ja neliöiden tehokas käyttö johtivat siihen, että palokuormaa oli suhteessa tilan kokoon erittäin paljon. Varastossa, josta palo sai alkunsa, säilytettiin runsaasti palavaa materiaalia, muun muassa palavia kaasuja. Siellä voi olla näitä pieniä retkikaasupatruunoita, työlaitteiden kaasupatruunoita, ne pieniä nestekaasupatruunoita, tämmöisiä, ja sitten näitä muita aerosoleja. Palotarkastuksia tehty ja sitten tämä lainsäädäntö, että mitä siellä olisi sinänsä saanut olla, ja jos sitä myymälää palavia nesteiden määrää ylitetään, niin siitä olisi pitänyt tehdä lupailmoitus pelastusviranomaiselle, mutta se tuolla sitten puuttuu. Täällä sortuneista rakenteista otettiin näitä näytteitä. Ja ei niin kuin ollut mitään erityistä syytä, että tavallaan täyttivät ne standardit, mitkä niille olisi pitänytkin. Ei mitään puutteita siinä, että mitä siellä rakennusvirheitä, siis suomeksi sanottuna, anteeksi, tämä epäselvyys tässä, mutta tarkoitan sitä, että rakennusvirheitä todettu, mutta että niissä kohtaa, missä oli näitä rakenteita, oli sortuna, missä ne oli hajonnut, niin ne näytteet oli selvästi palolle altistumattomia, heikompia. Todettiin siis, että palo oli vaikuttanut siihen betonin ominaisuuksiin. Kannatelleet pilarit ja palkit oli teräsbetonia ja kantavissa pilareissa palkeissa vauriot oli vähäisiä, eikä niillä todennäköisesti ollut merkittävää vaikutusta rakenteiden kantavuuteen. Ongelmat oli tosiaan näissä ontelolaatoissa. Ja tässä on niin kuin näitä sortuma-alueita merkattu. Tässä näkyy näitä alapuolelta kuvattuna, miltä se näytti ne ontelolaatat. Eli näkyy, että tämä laatan alapinta on täällä niin kuin irronnut tästä ontelolaatasta ja sitten on semmoisia kokonaan sortuneita. Tässä näkyy myös kuvia, missä irronneita alapintoja. Näkyy se ontelorakenne täällä ja sitten näitä kokonaan sortuneita laattoja. Täällä raportissa sanotaan, että ontelolaattojen sortumisen kulku näyttäisi osoittavan, että ensimmäisenä laattoihin on syntynyt voima, joka on rikkonut sen kahteen erikseen toiminnan se osa. Eli tarkoitetaan sitä, että se alapinta on ensin irronnut siitä ja sitten sen jälkeen myöhemmässä vaiheessa se koko ontelolaatta on sortunut. Tässä arvioidaan, että se johtuu mahdollisesti siitä, että laattojen alapinnat kuumenivat erittäin nopeasti.
ontelot osaltaan vähentävät sitä lämmönjohtumista ylä- ja alapintojen välillä. Eli ajatellaan sitä, että se alapinta on kuumempi kuin se yläpinta ja syntyisi tämmöinen pakkovoima siitä lämpörasituksesta. Tämä oli niin kuin tämän raportin arvio siitä. Ja lämpörasituksellisen poikkeuksellisina syinä esitetään, että se tila olisi jotenkin suhteellisen matala ja että alkupalossa ne liekit osuisi suoraan niihin kattorakenteisiin ja savukaasut olisi tavanomaista kuumempia. Tässä tavanomaista kuumempia viitataan nimenomaan siihen, että täällä olisi palannut näitä kemikaaleja tässä palossa, jolloin se olisi erilaista se palo kuin jos siellä olisi ollut normaali myymälätila. Ja sitten, että palamisilma on ollut runsaasti käytettävissä, eli ei ole tullut tämmöistä happirajoitteista paloa. No, syttymistilan rakenteet on kestänyt paloa likisuunnitellun ajan, ja että se saatiin rajattua siihen varastotilaa, jäähdytettiin vedellä, ja sitten sen jälkeen, kun se sammutus jouduttiin lopettamaan sortumavaaran vuoksi, niin sen jälkeen olisi alkanut lämpötila nopeasti nousta, ja syttymistilan ja koko myymälän palokuorma oli laadullaan sellaista, mahdollistaa nopeasti kehittyvän palon ja suuren palotehon. Nythän tässä niin kuin yksi ongelma tässä raportissa on se, että se sammutushan jouduttiin lopettamaan sortumavaaran vuoksi, ja nämä rakenteet on pettänyt jo siis ennen sitä sammutuskatkoa. Että syttymistilan sortuminen alkoi jo silloin siinä sammutusvaiheessa. Eli jotain poikkeuksellista siinä on siis tapahtunut jo ennen sitä sammutuskatkoa. Ja se lopullinen sortuma on sitten taas tapahtunut sen ikään kuin jatkuvasti kehittyvän palon jälkivaiheessa. Sammutustoimien tauottua katon suuntaisiksi kääntyneet liekit levittivät palaa tehokkaasti ja tilan mataluus ja totta kai palo leviää, kun se liekit leviää, palokaasut leviää ja lyhyessä ajassa käsittää laajan osaa rakennusta, eikä jäähdytysvaikutusta sammutussuihkuista tietenkään ole. Ikkunat hajoaa, saadaan lisää palamisilmaa, jolloin totta kai sillä tavalla palo kiihtyy. Ja sitten kun tilan palokuorma oli lisäksi suuren palotehon tuottavaa, rakenteisiin kohdistui erittäin raju lämpökuormitus, joka ylitti selvästi mitoituksen pohjana olleen standardipalon. Eli tässä tullaan siihen, että tässä raportissa selitetään sitä rakenteiden sortumaa sillä myöhemmällä palolla, kun totuus on se, että se myöhempi palo, iso palo, johtui siitä sammutuskatkosta. Mutta se sammutuskatko johtui siitä, että rakenteet olivat alkaneet jo sortua silloin aikaisemmin. Eli tässä on nyt tämmöinen looginen virhe tässä kohtaa. Sitten spekuloidaan tästä, että miten nämä kaupan ala- ja myymäläkemikaalien määrä on muuttunut vuosien saatossa. Ja sitten on tämmöinen ruotsalainen palokoe, missä poltetaan tämmöinen myymälähyllyn polttokoe, missä on näitä palavia nesteitä myymälähyllyssä. Tässä on yksi kohta, missä sanotaan, että ruotsalaisen tutkimuksen mukaan helposti valuva palava neste muovipakkauksessa riippumatta leimahduspisteestä aiheuttaa suuren riskin. Muoviastioihin pakatut palavat nesteet tuodaan tyypillisesti myymälään lavoittaa. Myynti tapahtuu suoraan niiltä. Palon vaikutuksesta muovi sulaa ja palava neste valuu lattialle lavojen hyllyjen alle muodostaen suuren lammikkopalon, joka kehittyy nopeasti. Lammikkopalon sammuttaminen pelkällä vedellä on vaikeaa. Tässä on totta se tietenkin, että palavia nesteitä, niin siihen me käytetään tyypillisesti sammutusvaahtoa. Jos se palava neste on alkoholipohjasta ja se on vesiliukosta, niin silloinhan se vedellä sammuu. Mutta jos siellä on jotain bensoja, polttoöljyjä tai muuta tällaisia, niin kun, tällaisia öljypitoisia, ei vedellä liukenevia aineita, niin silloinhan sammutusvaahto on käytännössä se ainoa sopiva sammutusaine niihin.
tässä tosiaan niin kuin tässä raportissa, että riippumatta leimahduspisteestä, tämä jätetään vähän hautumaan ajatuksena. Tosiaan se, että tässä raportissa vahvasti sanotaan, että pelkkä leimahduspiste ja ainemäärä eivät kerro säilytyksestä aiheutuvaa palovaaraa. Et kokonaismäärää tärkeämpi seikka on se, miten aineet on pakattu ja sijoitettu myymälään. Palavia aineiden pitäisi olla sellaista, että ei palo ylitä rakennuksen paloteknistä suunnittelua, niitä rasituksia. Ja että siitä aiheutuisi liian suuri kuormitus. Sammutuksen epäonnistuminen, tosiaan se, että sitä vedellä yritettiin sammuttaa ja olisi ollut suotavaa, että sitten jossain vaiheessa olisi todettu, että sillä työsuihkulla se sammutus ei onnistu, jolloin siirrytään vaihtoehtoiseen sammutustapaan ja käytettäisiin niitä höökeistä löytyviä sammutusvaahtoja sen varaston sammuttamiseen, koska myöskin niin kuin meillähän nämä A- ja B-vaahdot, joihin sitten tutustutte myöhemmin, niin myöskin, että jos meillä on tällaisia myymällä palavia materiaaleja, niin vaahto on monesti tehokkaampaa, kun meillä on esimerkiksi näitä vaatehyllyjä tai kenkähyllyjä siellä. Nyt sitten tässä niin tämän tapauksen jälkeen niin lähdettiin arvioimaan näitä syitä ja näistä sitten tosiaan tämä myymälöiden kemikaaliasiat oli selkeästi semmoinen asia, mikä nousi sitten niin sanotulle. Ja tässäkin niin kuin tapauksessa ihan selkeitä niin kuin asioita on se, että jos meillä on myymälässä paljon tavaraa, meillä on myymälässä näitä palavia nesteitä muoviastioissa esimerkiksi, niin palavia nesteitä ja muoviastia, jossa palossa se muoviastia pettää, niin se vuotaa palavaa nestettä sinne myymälän niin kuin käytäville, jolloin se levittää paloa niihin viereisiin myyntihyllyihin. Tulipalon leviäminen voi olla oletettua nopeampaa. Ja myöskin sitten se, että se lammikkopalo niin kuin leviää sinne kulkukäytäville, jolloin sieltä myymälästä poistuminen estyy. Ja samoin sitten tosiaan nämä tällaiset myymäläkemikaalit tai myymälämateriaalit tuottaa paljon savua, jolloin se myymälätila täyttyy mahdollisesti oletettua nopeammin sillä savukaasulla. Laskeutuu sieltä katosta nopeammin alas, kun ollaan oletettu täyttää sillä mustalla myrkyllisellä savukaasulla sen myymälätilan oletettua nopeammin, jolloin sitten se myymälän poistuminen estyy. Tässä Hongkongin tulipalossa tosiaan, vaikka tämä oli tämmöinen ikään kuin haastava myymäläympäristö, vaikka sitä pidettiin haastavana, niin siellä oli aikaisemmin käyty tekemässä niitä palotarkastuksia, siellä oli katsottu, että ne sen aikaiset myyntikäytäväratkaisut oli kuitenkin niin kuin soveltuvat siihen toimintaan, ja siellä oli pidetty huolta siitä, että vaikka siellä on semmoista niin kuin vähän sokkelomaista se myymälän niin kuin lattia pinta-alalle sijoittelu, niin silti sieltä päästiin poistumaan sieltä tilasta niihin poistumisreitteihin. Ne myymälän ulkoseinällä olevat hätäpoistumistiet oli käytettävissä, ja myymälän henkilökunta sai ne kaikki asiakkaat pois sieltä, ja myymällä henkilökunta itsekin pääsi pois sieltä. Myöskään sinne varasto ei jäänyt loppuun ketään. Alkusammutustakin tosiaan oli yritetty, ja se tässä tapauksessa oli epäonnistunut sen takia, että se liekki oli jo niin iso, että sinne ei enää pystynyt ilman sammutusvarusteita etenemään. Katsotaan tästä muutama kuva siitä tässä on alkutilanne siitä ei mitenkään erityisen hankalan näköinen, ikään kuin että siellä päädyssä on se tulipalo. Tässä on ne hyökkäysreitit sinne sisätiloihin.
61 ei mennyt siis tänne varastoon, vaan oli täällä myymälän puolella. Ja toisen kerroksen varmistus. Ja 17.21 ne sammuttajat poistut sieltä. Ja sitten 17.48, niin näkyy tässä jo sitten, että täällä on tosi, tosi voimakas tässä kohtaa myöskin happirajoitteista paloa nähtävissä. Paljon palamatonta pyrolyysituotetta tuottava palo, että hyvin mahdollista, että vielä vähän lisää kuumuutta, niin nämä savukaasuthan leimahtaisi jo palamaan täällä ulkopuolella, että siellä on niin voimakas kuumuus, paljon palokuormaa, että kaikki pyrolysoiva materiaali, savukaasut ei pala täällä sisäpuolella, vaan tosiaan levittää savua. Sama juttu täällä ulkopuolella. Tämä on se alarakennuksen puoli siellä. Ja tässä nähdäänkin jo sitten, että sit tosiaan kuumuutta tarpeeksi, happea alkaa tulemaan savukaasuille, niin savukaasut rupeaa palamaan siellä kiinteistön ulkopuolella. Leimahtaa sinne. Ja sitten tosiaan täyden palon vaiheessa siellä sitten vieskahtanut paloa. Ja nähdään, että se yläpuolinen myymälä tila myöskin palo on levinnyt sinne, eli ne ontelolaatat on paloon levinnyt myöskin sinne. Ja sitten ne pantteriyksiköt siellä sammuttaa sitä. Tosiaan rakennuspurkukuntoa 10 miljoonaa euroa, irtaimistovahingot 2,5 miljoonaa euroa, keskeytysvahingot 3 miljoonaa euroa. Tärkeintä, mikä siinä on, niin henkilövahinkoja ei syntynyt. Sortumia, kiinteistön niin kuin ulkoseinät, ontelolaatat. Ja tässä vielä kerran niitä kuvia siitä rakennuksen sisäpuolelta. Ja tässä niin kuin ajassa ja paikassa ja yleisesti ottaen vielä tänäkin päivänä pelastustoimessa varmasti ajatellaan niin, että ongelma oli se, että ei noudattanut tämmöistä standardipalokäyrää. Ja mitoitusta kuumempi palo olisi ollut se ongelma. Tässä nyt täytyy totta kai miettiä sitten se, että mitoitusta kuumempi palo, että ajatellaanko tässä niin kuin selsiuksia kuumempana. Et normaali palohan on jo siellä yli 800 astetta. Eli tavallaan niin kuin mitoitusta kuumempi palohan on jo niin kuin loogisesti aika erikoinen ajatus. Et normaali palohan nousee tänne 800 asteeseen. Ja normaali tämä standardipalokäyrä, niin jos ajatellaan, että täällä 60 sekuntia, niin ollaan 300 puutuotteet alkaa syttyä, niin kuin ympäröivät palo alkaa levitä ja läheiset puutuotteet ja rakennusmateriaalit ja muut osallistuu paloon. Ja ollaan jo niin kuin siellä niin kuin 600 sekuntia, eli 10 minuutin kohdalla, niin ollaan siellä niin kuin palo on noussut jo tänne 800 asteeseen ja tässä se sitten jatkaa palamista niin kauan kuin siellä on sitä materiaalia. Että tavallaan toihan ei voi olla se syy siihen rakenteiden pettämiseen. Selvä. Katsotaan sitten se, että mitä tavallaan nykypäivänä sitten, mitä on sitten esimerkiksi testattu näitä palotehoja, jossa sitten, että kuinka paljon megawatteja syntyy. Eli se standardipalokäyrä, mitä äsken katsottiin, niin siinä puhuttiin celsiusasteista, eli kuinka kuuma palo on, joka tosiaan niin kuin sanottu, niin sehän ei sinänsä kerro tätä totuutta. Jos me katsotaan tässä mitä käyrät on. Meillä on tällainen kirjallisuudessa löydettyjä palotehokäyriä, joka on siis oikein, enemmän niin kuin puhutaan oikeasta termistä tässä kohtaa, niin kenkähyllyt on tämmöinen kauppakeskuksen mitoituspalo, ja palotehokäyrä pohjautuu Australiassa tehtyihin kokeisiin. Se on oikeastaan niin kuin tämmöinen kenkävaraston lieskahtava palo, eli silloin kun se menee siihen täyteen mittaansa,
vaaterekkejä, poltetaan vaaterekkejä 35 kiloa. Ja sitten vaatekauppa, jossa tämmöisessä suljetussa huonetilassa on 78 kiloa materiaaleja tai tekstiilejä. Sipsipusseja, palokuormaa 27 kiloa ja sitten sipsipussi SP, tämmöinen ruotsalainen testi, missä 5,5 metriä pitkä kolmenkerroksinen hylly, 275 kiloa, eli normaali tämmöinen Prisma K-City Market tyyppinen myymälämateriaali. Ja sitten jos katsotaan sitä, niin katsotaan täällä sipsittää musta käyrä, niin hyvin nopeasti syttyy, palo leviää niiden, että on semmoinen helposti palava. Siinähän on palavaa materiaalia, ne perunat ja sitten siellä on paljon rasvaa ja sitten se on semmoiseen höttöseen ilmaa sisältävään pussiin pakattu ja se sipsien muoto itsessäänkin, että siellä on paljon ilmaa, hyvä polttoainesuhde, jolla se paloteho saavutetaan niin kuin täyden palon niin kuin teho saavutetaan hyvin nopeasti, se niin kuin piikkaa sinne maksimiin ja sitten sen jälkeen se kuitenkaan palavaa ainetta ei ole niin kuin hirveän paljon palon polttoaine loppuu ja palo rupeaa hiipumaan sitten pois sieltä. Sitten toi sipsi, tämä SP musta oli se isompi hylly ja sitten tämmöinen pienempi määrä, niin se tosiaan piikkaa nopeasti sinne korkealle ja sitten loppuu. Jos meillä on vaatekauppa, tämmöinen sininen käyrä, niin vaatekauppa itsessään niin vähän hitaammin kuin tämä tämmöinen pieni sipsihylly, mutta tämmöinen se ison 5 metrin sipsihylly, niin itse asiassa vaatekauppa, sama juttu, vaatteet on niihin rekkeihin pakattuna sinne, pikkasen myyntihyllyille pakattuna, niin vaatteet nykypäivänä niin sisältää näitä muoveja aika paljon, nousee nopeasti tämä palotehokäyrä, ja sitten sen jälkeen saavuttaa maksimin tuommoisen 2,8 megawattia, ja lähtee sieltä sitten laskemaan. Vaaterekki täällä näin. No nyt sitten nämä palavat kemikaalit, niin tässä on näitä lasinpesunesteitä, valmiita käyttöliuoksia. Jos meillä on lasinpesunesteitä, tämmöinen niin kuin lavallinen, niin niiden paloteho nähdään täällä, niin itse asiassa ne syttyy vähän hitaammin, saavuttaa sen palotehon vähän hitaammin kuin nämä muut myyntituotteet, ja tähän noin 2-2,5 megawattiin nousee se paloteho, mutta palavaa materiaalia, polttoainetta riittää pitkäksi aikaa, se pysyy siellä pidemmän aikaa ja sitten sen jälkeen lähtee laskeutumaan. Ja sitten toisessa kokeessa, missä ne on vähän erilaisissa myyntihyllyissä, niin nousee vähän nopeammin tänne ja laskeutuu sitten. Eli tässä niin kuin nähdään se, että itse asiassa tämä palotehokaan ei ole se että minkä takia nämä kemikaalit olisi tällä tavalla sortunut. Tai siis minkä takia nämä rakenteet olisi sortunut, että meidän niin kuin palon kuumuus on vastaava kuin missä tahansa muussakin tulipalossa. Maksimit siellä 800-1200, mitä tahansa sillä siihen luokkaan päätyvässä. Ja sitten itse asiassa meidän palotehokaan ei nouse niin megawattiluokkana sinne. Jotain tavallaan muutahan tässä on sitten täytynyt tapahtua. Totta kai niin kuin edelleenkin nämä palavat nesteet, näissä on se oma kompleksisuutensa siellä, että nämä sitä polttoaineen energiaa on niin kuin pitkäksi aikaa, ja sitten jos se lammikkovuoto tulee, niin siihen liittyy se oma kompleksisuutensa. Mutta lähtökohtaisesti tosiaan, niin kuin tässä nähdään, niin nämä myymäläkemikaalit, mitä on, niin nehän tosiaan on näitä niin kuin vaarallisten aineiden kuljetuspakkauksia, missä niitä saa maantiellä kuljettaa. Niille liittyy oma standardinsa, että minkälaisissa myyntipakkauksissa niitä saa kuljettaa ja säilyttää, jolloin siihen liittyy se, että se myyntipakkaus ei itse asiassa, se on kohtuullisen kestävästä palorasitusta vastaan, että se ei niin helposti se myyntipakkaus ei tulipalossa uhkea, jolloin se myyntipakkaus pitää sen aineen sisällään aina tietyn aikaa, että se
palo ei niin kuin silmänräpäyksessä leviä siinä myyntipakkauksesta toiseen, vaan siinä kestää aina oma aikansa, jolloin nähtiin tuossakin, että se palotehon käyrä niin kohtuullisen rauhallisesti sitten nousee täällä ylös nämä kaksi käyrää. Rauhallisemmin kuin vaikka tämä sipsien palokäyrä. No se, mitä siinä on sitten todellisuudessa tapahtunut, niin tämä mullekin selvisi tosiaan silloin vasta sitten tuolla, kun pääsin osallistumaan Tanskassa tällaiseen palon tutkinnan seminaariin, ja siellä tämmöinen professori, associate professor Luisa Giuliani esitteli omaa tutkimustaan, missä on ollut mukana Christian D. Hertz, ja heille kaikki kunnia tästä tutkimuksesta ja materiaalista. Ja tosiaan tämä ongelma liittyy näihin rakenteisiin. Ja nyt meillä olisi tavallaan kolme tämmöistä tyypillistä rakennetta. Meillä on teräs niin kuin rakenteet, mitkä on suojattu tämmöisellä ikään kuin suojamaallilla, joka laajenee, tekee tämmöisen suojakerroksen siihen. Se on hyvä eristys, mutta sitten tulee tämmöisiä myrkyllisiä kaasuja. Sitten on tämä betonirakenteet, missä on nämä raudatteet on suojattu sinne sen paksun sisälle, niin tämä ei osallistu paloon ja hitaasti johtaa sitä lämpöä, että tämä kivimateriaali imee itsensä, että lämpöä lähtökohtaisesti suojaa näitä raudoituksia, että se suojaa, tämä olisi ikään kuin täydellinen rakenne. Ja erittäin hyvä kantava rakenne siinä mielessä, niin tämmöiset laminoidut puurakenteet, mutta se on palavaa, se tuottaa savua, mutta sillä on hyvä palonkesto ja tämä hiiltyminen on niin kuin, tää hitaasti tapahtuu, näitä puukerrostalorakennuksiahan nykypäivänä Suomessakin on. Mutta siinä on tavallaan se oma ongelmansa. Mutta tämä on tosiaan niin kuin hyvin semmoinen niin kuin, stabiili rakenne itse asiassa. Tämä hitaasti hiiltyy, tuottaa savua, hitaasti hiiltyy. Ja tämä laminoitu puu tosiaan, niin tämä on jäykkää ja kestää niin pitkään sitä palorasitusta. Ja nyt tosiaan tämä ongelma näistä betonirakenteista, niin tätä ei ole hirveän hyvin tunnistettu edes niin kuin globaalisti, mutta meillä on esimerkkejä siitä, että vuonna 80 ja 87 jo pitkältä ajalta sitten niin näitä sortuneita rakennuksia. Ja sama juttu vuonna 2000, sortunut rakennus, 2004 Kairossa sortunut tämmöinen pannukakku, eli se romahti kasaan. Toki täällä on ollut 7 kerrosta tämmöistä niin kuin mahdollisesti rakennusvirheitä. Mutta tässä niin kuin major collapse after 9 hours, 27 kuollut, eli 9 tuntia siitä palosta, niin 27 kuolee. Eli täytyy muistaa myöskin, että palo on vaarallinen siinä jäähtymisvaiheessa. Katsotaan kohta sitä tarkemmin. Tosiaan teräsrakenteet, mitä ei ole suojattu, niin niiden romahtaminen on ihan selkeä juttu. Ne teräsrakenteet ei kestä siellä. Ja täällä taas niin kuin myöskin rakenteet romahtanut, betonirakenteita täällä taas. Se, mitä siellä niin kuin palon aikana voi tapahtua, niin näissä betonirakenteissa, niin jos on tämmöistä tiivistä umpinaista betonia, kiviainesta, niin siinä voi tapahtua tämmöinen niin sanottu spalling, eli se kuumenee ja ikään kuin yhtäkkiä, niin siinä tulee justiin se, että siellä on kylmää kiveä siellä pohjalla ja sitten se pinta kuumenee, jolla se alkaa tälleen niin kuin halkeilee ja tavallaan pikkasen niin kuin tämmöinen vähän niin kuin, en halua sanoa räjähtää, mutta nyt en keksi tähän semmoista parempaa. Siis täällä tämä niin kuin raksahtaa, poksahtaa se thermal cracks causing the spalling to stop, niin kuin,
että sitten sinne tulee näitä halkeamia ja tota, se oksahtelee irti tämmöisiä paloja. Sitten palon aikana niin tota, tosiaan se risk of spalling, eli fast heating of or dense concrete, niin tota, että jos se nopeasti kuumenee tai sitten tota, siellä on tämmöisiä paksuja betonirakenteita, niin siinä voi tulla tämä, että se alkaa niin kuin siitä oksahtelee niitä paloja irti. Sitten on se ankkurointi. Ankkuroinnit voi pettää. Ja tota, sitten on tämä risk of concrete fall off, eli se pohjan irtoaminen. Ja tätä ei niin kuin esimerkiksi hirveän hyvin tunneta tätä mekanismia. Meillä on se ontelolaattarakenne, niin siitä tosiaan niin kuin tämä ohuempi kohta, mikä on tässä, niin siinä on tämmöisiä jännitteitä tulee, että siellä on nämä raudotukset ja sitten siellä on sitä betonirakennetta ja sitten on näitä pinta-ala jännitteitä, niin näitä jännitteitä syntyy ja se halkeilee. Aluksi siinä palon aikana niin se ulompi betonirakenne ja sitten ne raudatteet, siellä ne tukiraudatteet, ne kuumenee, jolloin syntyy tosiaan se spalling, ankkuroinnin pettäminen ja sitten se tota, pohjan tippuminen siitä. Ja sitten taas palon jälkeen, niin kun se betonin se sisäosat on kuumentunut ja sitten nämä tota, ulkopuoliset osat, niin ne alkaa jäähtyä, niin silloin tulee tämä, että se mahdollisesti saattaa niinku jäähtyessään romahtaa se rakennus. Eli siinä palon aikana niin tässä niin teräs kuumenee siellä ja näin poispäin, niin voi syntyä niinku ennen 2 tuntia palon aikana ja sitten sit 2 tunnin eteenpäin, kun se alkaa niinku jäähtymisvaihe, niin sitä voi jatkua sinne 2 päivää. Eli siellä jälkivahingon torjunta ja muu jälkiraivaustöissä, niin 2 päivää on tämmöinen niin kuin aika, milloin nämä rakenteet voi sortua. Tässä on näitä, miten sinne syntyy näitä tota, vesipisaroita ja tota, vesipisaroita. Vesihöyryä sen veden painetta, se kuumenee siellä. Ja tässä kuva siitä, että 100 asteessa niin normaalissa kattilassa vesi alkaa kiehua. Nyt kun se betonirakenne kuumennetaan 150 asteeseen, eli tämähän on vielä tulipalon ihan siellä alkuvaiheessa, niin kemikaalisesti siihen betoniin sitoutunut vesi vapautuu. 200 asteessa niin tulee näitä sisäisiä jännitteitä ja 300 asteessa siihen betoniin syntyy tämmöisiä mikrohalkeamia. Eli tässä on tämä, että siellä syntyy sitä kalsiumoksidia ja vettä vapautuu sieltä betonin siitä, mihin se on betonirakenteessa siellä sitoutunut se vesi, niin ne hajoaa siellä ja sieltä betonirakenteesta siellä sisällä olevaa vettä lähtee kulkeutumaan ulos sieltä rakenteesta, jolloin se ulospäin rakenteesta pyrkivä vesi tekee niitä mikrohalkeamia laajentumia siihen, kun siellä on pieniä rakoja, niin se aiheuttaa se laajeneva vesi niitä rakenteiden halkeamia laajentumisia. Ja sitten jäähtymisvaiheessa, niin se, kun se on kuivunut se betonirakenne, niin silloin kun se on tämmöinen merkittävästi kuivempi kuin se normaali ilma, niin sehän sitten taas hakee sen stabiliteetin siihen ympäröivään ilman kosteuteen ja niihin sammutusjäähdytysvesiin, mitä siellä on käytetty, niin siellä on ne ilman kosteus on korkeampi kuin tämä betonirakenne, jolloin se alkaa imemään itseensä vettä, jolloin taas ne halkeamat lähtee laajenemaan siellä.
tässä tosiaan niin kuin näitä lämpötiloja vaan esitetty. Tässä on esimerkiksi tämmöinen, että useita tunteja sen palon jälkeen pysyvää vahinkoa syntyi tämmöiselle siltarakenteille, kun siellä polttoainejakelu säiliö ajoneuvon palo. Tässä Rotterdamissa ajoneuvo, pysäköintihalli. Näette tässä, miten se betonin ontelolaatan pohja on irronnut sieltä. Aivan vastaavia kuvia, mitä nähtiin tässä Hongkongin tulipalossa. Ja sitten näitä on sitten tämmöinen HOLCO-projekti, tutkimusprojekti, missä nämä on ruvennut nyt sitten tutkimaan tätä asiaa, että miten nämä betonirakenteet pitäisi tehdä paremmin, jotta niille ei tapahtuisi tätä ongelmaa. Ne ontelolaattojen ankkurointi, ontelolaattojen se raudoitus ja ontelolaattojen nämä itse betonirakenteet eivät sitten murtuisi ja sortuisi tällä tavalla, mutta näissä testeissä, mitä ne on tehnyt niin kuin nyt, niin on todettu tämä ongelma, että tämä on tosiaan meidän niin kuin tämänhetkisen tietämyksen niin kuin ongelma. Tässä vaan yksi kuva sitten, missä alkoholeja poltetaan niin kuin sanottu, se, että sen palavan nesteen ne ominaisuudet, niin kyllä ne edelleenkin vaikuttaa siihen palamiseen. Että sitä, mitä oli tässä vähän spekuloitu tässä onnettomuustutkintakeskuksen raportissa, niin sehän nyt toki ei voi pitää paikkaansa. Mutta näin se tosiaan se tieto kehittyy, kun asioita tutkitaan ja näiden niin kuin tietojen perusteella, mitä meillä on tästäkin tapauksesta tullut, niin ja mitä on tehty myöhempiä palokokeita, niin niiden perusteella on tehty semmoinen myymäläkemikaalien säilytysohje ja tavallaan semmoisesta niin kuin ehkä hyvin jyrkästä tulkinnasta mentiin sitten semmoiseen niin kuin, tai oikeastaan ihan alussa ei ollut ikään kuin tulkintaa ollenkaan. Sitten tehtiin vähän, voisi sanoa, hyvin jyrkkiä tulkintoja ja sitten sen jälkeen tehtiin niitä yhteneviä tulkintoja sitten esimerkiksi noiden myymälöiden ja kaupan alan kanssa ja katsokaa tämä video, pohtikaa tätä asiaa ja sitten voidaan pohtia sitä myymäläkemikaalien säilytystä sitten tunnilla yhdessä. Kiitos osallistumisesta ja nähdään pian.